Tervetuloa Fast, Fit and Fabulous -tunnille. Oletteko valmiita? Kyllä! Lähdetäänkö rokkaa? Fast, Fit, Fabulous -tunnin kävijä saa 3 huikeaa kokemusta ja elämystä. Fast-osiossa räjähtävää voimaa, nopeutta ja reaktiokykyä. Fit-osiossa toiminnallista lihaskuntaharjoittelua. Ja Fabulous-osio on aivan mahtava mahdollisuus rentoutua ja saada oikeastaan tehoja liikkuvuuteen. Okei, lämmittelyosio on päättynyt. Me siirrymme Fast-osioon. Räjähtävää voimaa, nopeutta lähdetään kehittää tässä pätkässä. Are you ready to go? Yes. Pikajuoksijat valmiina. Tiukkaa. Ladies. Hei! Paina, paina! Super tiukkaa. Yes! Loistavaa! Hei! Etetään! Ja! Mene, mene, mene! Sykettä! Myös 2 jäljellä. Ai ai, te olette loistavia. Sitten me mennään. Se oli hyvä veto.